autenttinen arviointi, se on prosessi, joka kytkeytyy koko oppimistilanteeseen. Ja arviointia tekevät sekä oppija itse, vertaiset, opettajat, asiantuntijat. Ja tuo arvioinnin myös tulisi olla läpinäkyvää. Erik Mazur, joka on vertaisoppimiseen perehtynyt, totesi, että summatiivinen arviointi on oppimisen pahin vihollinen. Mietin tuota hänen lausettaan ja oikeastaan ymmärsin, että todellakin, jos me annetaan vasta opintojen lopussa arvio, kuinka opiskelija on edennyt, niin silloinhan me ei ole annettu mahdollisuutta oikeasti reflektoida ja oppia. Ja oppia on jäänyt ohjausta ja tukea paitsi. Tuon ohjauksen on kuuluttava heti ensimmäisestä aloituksesta lähtien yhtenä oppijan oikeutena saada palautetta. Ja tuohon arviointiin kuuluu se oppijan oma osaamisensa näkyväksi tekeminen, koska silloinhan se oppija itse jo joutuu reflektoimaan sitä omaa oppimisprosessiansa. Ja siinä, kun tekee omaa osaamistansa näkyväksi, niin myöskin jo havaitsee ne oman oppimisensa puutteet. Ja kun on näissä eri elementeissä tuotu esille tätä kysymysten tekoa, se on myöskin yksi arvioinnin oleellinen tekijä. Kuinka monta kertaa onkaan joutunut toteamaan, että kun teen hyvän kysymyksen, niin oikeastaan olen myöskin siinä samalla kysymystä tehdessäni jo ratkunut monta ongelmaa. Se on yksi oman osaamisen näkyväksi tekemisen muoto. Sitten tuo opinnon soveltaminen aitoihin ongelmiin antaa oikeastaan parhaat mahdollisuudet testata sitä omaa osaamista. Onko ymmärtänyt asiat oikein ja pystyykö sitä omaa oppimaansa viemään uuteen ongelmaan. Sitten tällä hetkellä, kun meillä on käytössä näitä tieto- ja viestintätekniikan menetelmiä, esimerkiksi sosiaalisen median työkaluja, niin niillähän voidaan aika hyvinkin tehdä sitä keskeneräistä prosessia näkyväksi, ja silloin siihen saadaan sitä arviointia myöskin liitettyä mukaan. Eli oikeastaan jos tuossa autenttisen oppimisen elementtien alussa todettiin, että konteksti tarkoittaa näitä kaikkia elementtejä sopivasti yhteen liitettynä, niin voidaan myöskin tämä päättää siihen, että arviointi tavallaan liittää sitten kaikki nämä elementit siihen kontekstiin. Eli kaikkia näitä osatekijöitä tarvitaan. Mitä mieltä sä, Irja, olet arviointikriteereistä? Kenen tehtävä niitä on laatia ja missä vaiheessa oppimisprosessia? Näkisin, että mielekkäin tilanne syntyy silloin, jos ihan oppimisprosessin alussa oppijat ja opettaja yhdessä voivat pohtia, mitkä ovat ne kriteerit, joiden avulla kuljetaan se mielekäs oppimispolku ja päästään niihin tavoitteisiin. Ja nämä kriteerit ja tavoitteet on tietysti yhdessä linjassa toistensa kanssa. Syntyy viimeisteltyjä tuotoksia ja mielekäs matka. Ja varmasti mielekästä on myöskin se, että oppija itse voi myöskin määritellä, haluaako hän sen korkeimman arvosanan vai riittääkö hänelle vähän vaikka alempikin arvosana, mutta tiedetään millä minkäkin arvosanan saa. Tänä päivänä myöskin sitten arvioinnissa nousee esille se, että tehdään paljon yhdessä ja ryhmässä töitä. Miten, onko sinulla muodostunut tähän näkökulmaan tai kommentteja tätä matkan varrelta? Onko yksilöarviointi, ryhmäarviointi mahdollista? Näkisin, että se arviointi on hyvinkin vahvasti nykyään, tai sen pitäisi olla kolme säikeistä, että on se itsearviointi,
sitten on vertaisarviointi, asiantuntija-arviointi, ne muodostavat sen köyden tai narun, joka on mielekäs. Ja rytmissä niin varmaan opitaan juuri niitä metataitoja, joita tänä päivänä työelämässä tarvitaan yhä enemmän tiimityöskentelyssä ja ryhmätyöskentelyssä. Ja näkisin opetukselle sen haasteeksi, että laaditaan mielekkäitä kriteerejä näihin ryhmätilanteisiin ja pohditaan yhdessä oppijoiden kanssa, mitä kaikkea tämän työskentelytavan avulla voidaan sitten oppia. Ja tässä varmaan meidän koulumaailma on aika paljonkin pohdittavaa, että onko kaikki arvioitavat asiat enää yksilöarvioitavia, vai onko myöskin tehtävä ryhmäarviointia. Moni työnantaja on jo sanonut, että yksittäistä työntekijää ei pysty arvioimaan, vaan se on sen tiimin, ryhmän yhteinen tulos, jota pystytään arvioimaan. Opettaja on kokenut arvioinnista. Aion jatkossa selkeämmin yhdessä opiskelijoiden kanssa miettiä arviointikriteerit ja monipuolista arviointitapoja. Kytkemme oppimisprosessin kulkuun arvioinnin, itsearviointia, tehtävien vertaisarviointia, tapausselostusten yhteistarkastelua ja virtuaalitiimien lopputulosten suullisen esittelyn arviointia. Kysymyksiä pohdittavaksi autenttisen arvioinnin edistämiseen omassa opetustyössä. Miten rakennan oppimisprosessiin jatkuvan arvioinnin? Miten rakennan arviointikriteerit niin, että ne ohjaavat luonnostaan viimeistettyihin lopputuloksiin? Miten voisin monipuolistaa arviointimenetelmiä?